seuraava akkeli. Sami vaikka. Mitä minä en näe? Miksi tässä mulle puhelin? Mitä minä en näe? Ei minusta kyllä ihmettä, kun se on kiemällä. Joo, totta kai. Sitten kun olet tämmöistä sinne, niin minulla enää kumppaa. Sami iloista ilmettä. Sano juusta. Juusta. Me ihan pikkusen jymi tuonne päin, niin että on ihan... Noin. Juusta. Kunnon kofeiini päissään pelleilee tälleen. Hiki kaluu kainoin, no mikkiin. Noi. Hiki kaluu kainoin, no mikkiin.